Hei, olen Janne M. Korhonen, tutkijatohtori Lappeenrannan Lahden teknillisestä yliopistosta ja Turun kauppakorkeakoulusta. Olen tutkinut ympäristökriisien torjuntaa ja torjunnan teknisiä ratkaisuja työkseni nyt noin 15 vuoden ajan. Uskoin ennen, että aktivismista ei ole mitään hyötyä, vaan että ympäristökriisit pitää ratkaista tekniikalla, bisneksellä ja politiikalla. Tutkimustyöni myötä olen kuitenkin ymmärtänyt, että olin väärässä. Esimerkiksi uudet tekniikat ovat tärkeä osa ympäristökriisien ratkaisua. Mutta uusia tekniikoita ei oteta käyttöön, mikäli vanhojen ja saastuttavien käyttäminen on edullisempaa. Jotta saastuttavat tekniikat saadaan kalliimmiksi ja pois käytöstä, tarvitaan poliittisia päätöksiä. Ja aktivismi on yksittäisen kansalaisen tehokkaimpia mahdollisia tapoja vaikuttaa politiikkaan. Toisaalta, kun uutta ja puhtaampaa tekniikkaa otetaan käyttöön, kansalaiset voivat vaatia entistä kovempia toimia, kunnes tarvittavat tavoitteet on saavutettu. Tällä tavalla esimerkiksi aktivistit ja insinöörit ovat toistensa liittolaisia, eivät vaihtoehtoja saati vihollisia. Joka pitää vaikkapa tekniikkaa tai insinööriopintoja vaihtoehtona aktivismille, ei nähdäkseni ymmärrä tekniikkaa tai aktivismia. Tämä ei ole ainoastaan oma näkemykseni, vaan ammatillisen arvioni mukaan kestävyystutkijoiden erittäin laajasti jakama näkemys. Tunnen itsekin melko laajalti kestävyystutkijoita ja mediassa olleet tiedot vahvistavat tätä käsitystä. Esimerkiksi tiedelehti Nature kysyi vuonna 2019 kansainvälisesti tunnetuilta tutkijoilta, mitä mieltä he olivat nuorten ilmastolakkoilusta. Yksikään tutkija ei kritisoinut lakkoja mitenkään. Päinvastoin, kansalaisaktivismi sai tutkijoilta poikkeuksellisen laajaa tukea. Yhteensä noin 40 000 tutkijaa on allekirjoittanut vetoomuksia, joissa tuetaan aktivisteja, kuten ilmastolakkolaisia. Vähintään 1000 tutkijat ovat allekirjoittaneet rauhanomaista kansalaistottelemattomuutta kannattavia vetoomuksia, eivätkä he ole ainoita. Jopa entinen YK:n pääilmastoneuvottelija, Pariisin sopimuksen neuvotteluihin johtanut Cristiana Figueres kehottaa ihmisiä rauhanomaiseen kansalaistottelemattomuuteen tiukempien ilmastotavoitteiden puolesta. Ja Suomessa Elokapinan tukijoiden joukko on yhtynyt muiden ohella Suomen todennäköisesti rikkain mies Ilkka Herlin. Tosiasia kun on, että tiedämme aivan riittävästi sekä ilmastokriisistä että sen ratkaisemisesta. Puutetta ei ole tiedosta tai tekniikasta, vaan toteutuksesta. Tiedämme aikaisemmasta kokemuksesta, että kansalaisliikkeet voivat muuttaa maailmaa. Rauhanomainen aktivismi on tuonut meille yleisen ja yhtäläisen äänioikeuden, tasa-arvoiset lait ja ylipäänsä ympäristölainsäädännön, vain muutamia esimerkkejä mainitakseni. Kansalaisaktivismi vaikutti merkittävästi Neuvostoliiton kaatumiseen ja Itä-Euroopan vapautumiseen yksilön vapauksia polkeneen pakkovallan alta. Edes me Suomessa tuskin olisimme itsenäisiä ilman itsenäisyysliikettä, jossa toimineita myös kirjaimellisesti aktivisteiksi kutsuttiin. Aktivismia sanovatkin tehottomaksi lähinnä ne, jotka ajattelevat suurten yhteiskunnallisten muutosten tapahtuneen itsestään. Näin ei kuitenkaan ole, vaan kun historiaa penkoo tarkemmin, huomaa aktivismin olleen säännöllisesti merkittävä asioita liikkeelle laittanut voima, vähintäänkin orjuuden lopettamisesta alkaen. Aktivismi ei tietenkään yksinään saanut näitä muutoksia aikaan, mutta se oli kuitenkin oleellinen edellytys muutokselle. Usein harrastettu leikki, mikä on paras tapa vaikuttaa, muistuttaakin vahvasti väittelyä siitä, kumpi saksen teristä oikeastaan leikkaa paperia. Nopeita tuloksia aktivismi ei tietenkään tuota. Jos aktivismin tehon mittarina pitää sitä, tapahtuuko muutos välittömästi yksittäisen mielenilmauksen tai kampanjan jälkeen, joutuu pettymään. Tämä on kuitenkin väärä mittari. Aktivismi vaikuttaa epäsuorasti, hitaasti ja epävarmasti. Emmekä voi ikinä tietää etukäteen, onko juuri se seuraava teko, oli se sitten mielenosoitus tai Twitter-viesti tai mielipidekirjoitus, se mikä vaikutuksen lopulta lähettää liikkeelle. Vähintään puolet kaikista aktivismista menee varmasti myös hukkaan. Ongelma on vain siinä, että me voi etukäteen sanoa, mikä puoli. Hyödyttämättäkin tuntunut mielenosoitus voi,
nimittäin vaikuttaa ihmisiin odottamattomilla tavoin. Tästä hyvänä esimerkkinä on Yhdysvalloissa 1960-luvulla ydinkoekiellon puolesta merkittävästi vaikuttaneen tohtori Spockin todistus. Yhdysvaltojen hallituksen neuvonantajana toiminut tohtori kertoi vakuuttuneensa asian tärkeydestä, kun näki päivästä toiseen muutaman ydinkokeita vastustaneen naisen seisovan jäätävässä pihkusateessakin Valkoisen talon edustalla urheasti kylttejään kantaen. Spock totesi myöhemmin, että jos ihmiset jaksoivat protestoida jotain noin sinnikkäästi, kenties hänenkin tulisi ainakin perehtyä asiaan. Mieltä on osoittava lähettääkin jotain, mitä peliteoriassa kutsutaan kalliiksi signaaliksi. Hän kertoo, että asia on niin tärkeä, että on valmis käyttämään omaa rajallista aikaansa tuodakseen asian julki. Olen nykyisin varma, että ilmastokriisin kokoista muutosta yhteiskunnissamme ei saada aikaan ilman laajaa, rauhanomaista kansalaisaktivismia. Suosittelenkin kaikkia tukemaan tällaista aktivismia niillä keinoin, jotka kullekin sopivat. Jos omin paikkasi ei ole vaikkapa mielenosoituksessa, voit esimerkiksi puhua aiheesta lähipiirissäsi, työpaikallasi, koulussasi tai muissa yhteyksissä. Tai voit tukea mielenosoittajia jotenkin muuta. Kaikkia tarvitaan. Kiitos kun kuuntelitte ja hyvää syksyn jatkoa.